Tällä rauhallisella Mount Monocoa vuoren kruunaamalla saarella tapahtui suurin tulevuoren purkaus, mikä on koskaan ravistellut maapalloa. Vuoren juurella oleva kaunis kaupunki on hautautunut juoksevaan laavaan ja purkauksen synnyttämä valtava vuorovesiaalto kulki tuhoisasti maailman ympäri. Tulivuori on ollut vaiti 300 vuotta. Uusia ja vielä kauniimpia kaupunkeja on rakennettu. Mutta nyt, satoja vuosia jälkeenpäin, on saarella mitattu pieniä maanjäristyksiä. Meteorologisen instituutin luona valvoo ryhmä tiedemiehiä instrumentteja seuraten tulivuoren uutta aktiviteettia. Perinpohjaisen artikkelin. Tässä laivaliput ja tässä lehdistökortit. Tarvitsette niitä. Hyvää matkaa ja onnea. Ja koittakaa nyt kerrankin tehdä yhteistyötä. Kyllä vain. Näkemiin. Minun lehdistökorttini. Miksi se oli se minulla? Valitan. Uuden kortin saa pääkonttorista. Kiitos. Mene edeltä, Luis. Minä tulen sitten perässä. Minnehän minä sen panin? Clark Parka. Vahinko, että hän ei löytänyt korttiaan. Mittauksesta päätellen voi purkaus alkaa minä hetkenä hyvänsä. Suojelleksemme kaupunkia olemme räjäyttämässä railoa vuoren kylkeen. Sen pitäisi johtaa laava mereen ja pois kaupungista. Missä päällikkö on? Haluaisin puhua lehdistökortista. Hän tulee pian. Istuudu odottamaan. Kiitos. Odota tässä. Haloo! Haloo! Lähettekää tänne auto! Haloo! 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 Miss Lane! Nopeasti! Nopeasti! Tätä tietä! Luis! Tämä taitaa olla tehtävä teräsmiehelle. Thank you.
Miten artikkeli edistyy, Luis? Oi hyvin, Clark. Vahinko, että et ollut mukana siinä? Olisin voinut ollakin, jos en olisi kadottanut lehdistä korttia.